Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta täältä etelästä. And warmly welcome into our today's meditation. We are meditating of preparing the way for the Christ. Sydämellisesti tervetuloa tämän aamuisen mietiskelyyn. Me mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. And we can send you very wide greetings because the last night we have been really having here a snowstorm and everything is covered by this beautiful white substance all around. Ja todellakin terveiset täältä erittäin lumisesta etelästä. Nyt näyttää ihan oikealle talvelle täällä. We have been reading from the Reappearance of the Christ and now from the page what is the page? 32. And we are in the place where Master DK have been introducing the great invocation and the three groups who are able to respond to the vibration of the invocation. And now we are in the third part. Ja luemme kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen kohdasta 32 englanninkieliseltä sivuilta. Ja olemme kohdassa, jossa mestari DK on esittänyt uuden suuren invokaation ja sitten 3 ryhmää, jotka kuuluvat siihen. Thirdly, both of these groups, the general public and the world aspirants, in their varying degrees, have among them those who stand out from the general average as possessing a deeper insight and understanding. Kolmanneksi molemmissa näissä ryhmissä suuri yleisö ja maailman aspirantit on joukossa niitä, jotka poikkeavat yleisestä keskitasosta siinä, että he omistavat syvemmän näkemyksen ja ymmärryksen. They occupy a non-man's land, intermediate
on the handle between the masses and the esotericists, and on the other between the esotericists and the members of the hierarchy. He kuuluvat näin ei kenenkään maahan, joka on toisaalta suurten joukkojen ja esoterikkojen välissä ja toisaalta esoterikkojen ja hierarkian jäsenten välissä. Forget not, they also use this great invocation, and that not a day goes by that the Christ himself does not sound it forth. Älkää unohtako, että myös he käyttävät tätä suurta invokaatiota, eikä päivääkään kulu, etteikö Kristus itse sitä lausuisi. On the surface the beauty and the strength of this invocation lie in its simplicity. Päältäpäin katsoen tämän invokaation kauneus ja voima on juuri sen yksinkertaisuudessa. And in its expression of certain central truths which all men innately and normally accept. Ja siinä, että se ilmaisee eräitä keskeisiä totuuksia, jotka kaikki ihmiset luontaisesti ja normaalisti hyväksyvät. The truth of the existence of a basic intelligence to whom we vaguely give the name of God. Totuus perimmäisen älyn olemassaolosta, jolle me epämääräisesti annamme nimen Jumala. To truth that behind all outer seeming the motivating power of the universe is love. Totuus, että kaiken ulkoisen näennäisyyden takana universumia motivoiva voima on rakkaus. The truth that a great individuality came to earth called by Christians the Christ, and embodied that love so that we could understand. Totuus, että suuri yksilö, jota kristityt kutsuvat Kristukseksi, tuli maan päälle ja ilmensi tuota rakkautta niin, että me voisimme ymmärtää. The truth that both love and intelligence are effect of what is called the will of God. Totuus, että sekä rakkaus että äly ovat seurauksia siitä, mitä kutsutaan Jumalan tahdoksi. And finally, the self-evident truth that only through humanity itself can the divine plan work out. Ja lopuksi itsestään selvä totuus, että jumalallinen suunnitelma voi toteutua vain ihmiskunnan kautta. This plan calls mankind to the expression of love and challenges men to let their light shine. Tämä suunnitelma kutsuu ihmissukua ilmaisemaan rakkautta ja haastaa ihmiset antamaan valonsa loistaa. Then comes the final solemn demand that the plan of love and light, working through mankind, may seal the door where evil dwells. Sitten tulee lopullinen vakava pyyntö, että tämä ihmiskunnan kautta toteutuva rakkauden ja valon suunnitelma sulkisi oven, jonka takana paha asuu. The final line then contains the idea of restoration. Viimeinen säe sisältää sitten jälleenrakennuksen ajatuksen. Indicating the keynote for the future and that the day will come when God's original idea and his initial intention will no longer be frustrated by human free will and evil, pure materialism and selfishness. Se osoittaa tulevaisuuden johtosävelen sekä sen, että koittaa päivä, jolloin ihmisen vapaa tahto ja paha, paljas materialismi ja itsekkyys eivät enää tee tyhjäksi Jumalan alkuperäistä ideaa ja hänen ensimmäistä tavoitettaan. The divine purpose will then, through the changed hearts and goals of humanity, be achieved. Jumalallinen tarkoitus saavutetaan silloin ihmiskunnan muuttuneiden sydämien ja päämäärien kautta. This is the obvious and simple meaning, and it ties in with the spiritual aspiration of all men everywhere. Tämä on sen ilmeinen ja yksinkertainen merkitys, ja se on kaikkien ihmisten henkisen pyrkimyksen mukainen. The use of this invocation of prayer and the rising expectancy of the coming of the Christ hold out the greatest hope for mankind. Tämän invokaation tai rukouksen käyttäminen ja Kristuksen tulemisen lisääntyvä odotus
sisältävät suurimman toivon ihmiskunnalle tänä päivänä. Maybe it was again giving us more insight why it is so important for us to use this great invocation. Ja ehkä tämä antoi meille kuvaa siitä, kuinka tärkeää meidän on käyttää tuota rukousta. And via triangles we should be sounding the great invocation every day. Ja kolmioiden kautta meidän tulisi lausuttua suuri invokaatio joka päivä. So we go now into our meditation. Nyt aloitamme mietiskelymme. And let us start it with breathing white light few times in your own rhythm. Ja aloitamme sen hengittämällä valkoista valoa omassa rytmissämme. See now your co-disciples in the light of the soul. Näe nyt kaikki kanssaoppilaasi valkoisessa valossa, sielun valossa. Link with your triangle members. Linkkiydy kolmio jäseniisi. With love and goodwill, rakkaudessa ja hyvässä tahdossa. And with this group as well. Ja tähän ryhmään samalla tavalla. And now we can continue with the questions that Master D.K. has been expressing for us. Ja nyt jatkamme kysymyksillä, joita Mestari D.K. on meille esittänyt. Formulate clearly to yourself in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. As a member of a new group of observers, what is my specific intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on minun erityinen ja pysyvä aikomukseni, kun olen sielussani olevassa omistautuneessa yhteydessä? Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa henkisen pyrkimykseni kanssa siinä määrin, kun minun on siitä sallittu tietää? Have I in my own personal daily life earned the right to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation, and because of definite effort and not so much because of success? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä. And now, having answered these questions in the light of the soul, let us say the next affirmation. Sanokaamme nyt seuraava affirmaatio, kun olemme nyt vastanneet näihin kysymyksiimme sielumme valossa. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize now the world situation as best you can and in terms of your major world interest, and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. Let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there points of brighter light, where members of the new group of world service and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja nyt siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palveluiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Let us now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt visualisoikaamme luovaa mielikuvitustamme käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se hitaasti virtaamassa kohti ihmiskuntaa.
and slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And now let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt mietiskele Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter what name he may be called, in many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja pohdiskele mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And now, let us say the second stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt seuraava stanza suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And thus, let us say the third stanza, ja täten sanokaamme kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Let us all stand firmly, trying to connect ourselves with the plan. Seisokaamme ja pyrkikäämme keskittäytymään suunnitelmaan. When we now consider practically what we could do during this coming week. Nyt kun pohdiskelemme niitä käytännön toimia, mitä pystyisimme tekemään tulevalla viikolla. To further the preparations for the coming of the Christ. Edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Remember that we are a part of group working forerunners. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekeviä edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do our part in the plan, jotka ovat kutsutut tähän aikaan toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmassa. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week and determine how you will help in the preparations and write your plan down. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä kuinka autat valmistelutyössä. And let us have about 2 minutes to contemplate for the coming week. Pitäkäämme noin parin minuutin hiljaisuus pohdiskellessa, kun pohdiskelemme tulevaa viikkoa.
Let us respond to the vibrancy of the Christ, and let us commit ourselves in His name. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin ja omistautukaamme hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us visualize the coming week, how we work together consciously, invoking the Christ into our midst. Ja näkäämme tuleva viikko, kuinka työskentelemme yhdessä tietoisesti, kutsuen Kristusta keskuuteemme. Let us now sound Om 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparations. Ja lausukaamme nyt Om 3 kertaa, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. And thank you, dearest friends, for your presence and for your participation. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So tomorrow at this same time, we will continue with dissipating clamor, meditation, ja huomenna tähän samaan aikaan jatkamme ihmiskunnan harhojen hävittämisellä. And that is going to be the webinar. Ja se on sitten webinaari. So we warmly welcome you into that great work and contemplating together this great task and demand that the new type of way should be descending on earth and among humanity. Kutsumme teidät tähän työhön, koska uuden tyyppinen
tapa olla tulisi tulla laskeutumaan ihmiskuntaan maan päälle. Now we wish you a beautiful day who has the day dawning here in Europe, and those who are going to sleep, we wish you good night. So hear you soon again. Thank you and lots of love from Finland. Kiitämme jälleen kerran ja tapaamisiin huomenna. Namaste.